siitä, että Mellowhead tuli ulos 2018 vähän erilaiseen maailmaan, niin mitä Ekokills on puuhannut viimeiset 5 vuotta? Tehnyt biisejä, treenannut. Joo. Siitä pääosin. Biisien tekoa ja kypsyttelyä ja siinä aina ottaa oman aikansa, että saa äijät kämpille ja saa ennäs joku biisiaihio ylipäätään syntyyn. Että juuri näin ja sitten se, että luomisen tuska. Joo ja sitten tietysti kun oli vähän niin kuin maailma säpissä siinä välillä pari vuotta muutenkin, niin ei ollut niin sanotusti kiire mihinkään, niin sitten päätettiin käyttää niin kuin aika maksimaalisesti hyödyksi. Ja tälleen näin, mutta siinähän käytiin kyllä 2019, tai no silloin 2018 lopussa käytiin sillä ekalla Euroopan rundilla silloin Lordin kanssa ja sitten 2019 vielä semmoisen None Dare Call It Conspiracy-nimisen bändin kanssa parin viikon reissulla. Ja sitten, no sen jälkeen sitten olikin maailma säpissä, joo, ja keikkataukoa, mutta kyllä me melkein viikoittain käytiin reeniksellä ja hierottiin noita biisejä pikkuhiljaa, ja sitten aina välillä käytiin vähän studiossakin kääntymässä. Että niin kuin semmoista tasaista puurtamista se oli nämä välivuodet tässä. En mä usko, että siinä oli varmaan mitään tämmöistä suunniteltua, että mitäs nyt ruvettaisiin tekemään. Että meillä on aina kaikki biisit tullut sillä aika luontevasti, että joku tuo jonkun idean treenikselle ja sitä vaan ruvetaan työstää ja se rupeaa itsestään löytää muotonsa siinä sitten. Ei siinä kauheasti niin kuin joo, ehkä niin kuin sellainen muutos, mikä nyt aiempaan oli, että meillä oli toi Viitalan Pasi, joka oli lähtenyt bändistä 2014, kun sillä oli vähän semmoinen itsensä etsimisen vaihe ehkä elämässä, niin se tuli takaisin sitten 2019, niin se oli ehkä vähän semmoista tietyllä tavalla haeskelua ja kokeilua vähän, että miten tämä biisinkirjoitus nyt menee Pasin kanssa. Se on kuitenkin tosi sielukas kitaristi ja hieno mies joka suhteessa, niin mä veikkaan, että se niin kuin omalla tavallaan vei noita biisejä vähän ehkä eri suuntaan, mihin ne olisi mennyt muuten, mutta että niin kuin Janne sanoi, niin ei me kyllä kauheasti ennalta sovita, että minkälaista kamaa tehdään, että sitä tehdään, mitä nyt joku sattuu pöytään tuomaan. En mä tiedä, mietitkö sä täällä itsekseskään, kun sä teet biisejä, että Ei, kyllä se on aika lailla sitä, että mitä tuolta eetteristä kanavoi sitten, että mä teen sitä akkarilla himassa hyvin semmoiset pelkistetyn version, minkä mä sitten tuon treeniksille, mitä enemmän sitten vähän siellä ruvetaan muljaa, mikä kaikki tuo sitten omaa juttuansa, että mitä kautta tulee se Ekokillsin kuulonen homma. Juuri näin. Miten te ehkä näette sen teidän musiikin kehityksen vaikka sieltä 10 vuoden takaa To Follow the Sun-sinkusta? No ainakin siihen on tullut tosi, tosi paljon niin kuin eri sävyjä, että meillä on niin kuin tosi paljon eri vaihteita musassa nykyään, että pystytään tekemään niin kuin uudella levyllä. Just on nyt Grey Rainbows on semmoinen biisi, mitä mä oon tässä hehkuttanut haastatteluissa, että mä oon siitä tosi ylpeä, kun se on jotenkin ihan uusi vaihde taas meille, että tollainen niin kuin tosi easy kappale, joka pelaa ihan erilaisilla konsteilla kuin millä me ollaan aiemmin totuttu. Kyllähän meillä nyt oli Mellowheadilläkin jo Carmageddon, vähän semmoinen puolislovari siinä lopussa, mutta että nyt sitten toi Grey Rainbows ja toisaalta Utopia tietysti myöskin, joka on niin kuin semmoinen vähän semi-akustinen biisi. Ja sitten taas toisaalta, että kyllä joku Dormant ja Dark on niin kuin aika heviä sitten meidän mittapuulla. Että jos nyt ajattelee, että se eka levy oli semmoista aika selkeää hard rockia. Olihan siellä sitä kaahausta ja mättöäkin jonkun verran, mutta että se oli kuitenkin sellainen niin kuin hard rock levy. Enemmän, joo. Niin, pieniä semmoisia metalliviittauksia ehkä ja tommosia, mutta joo. Uskon, että sekin johtuu pääosin varmaan tästä meidän rumpalimiehessä. Se voi olla. Ja silleen, että nyt on vaan niin kuin enemmän vaihteita, enemmän tasoja, mitä
enemmän työkaluja pakissa. Että se on se keskeisin kehitys, mikä mun mielestä on tapahtunut. Haluaisitte kertoa vielä vähän enemmän ehkä taustaa joihinkin biiseihin, ehkä just Grey Rainbowsia ja vaikka Darkia? No, Grey Rainbowsista mä voin sanoa, kun mä nyt sitä on tässä pääkuumana mesonnut muutenkin, että mä oon siitä jotenkin edelleen yllättynyt, että me, jotka ollaan totuttu reeniksellä pitää siis kovaa meteliä lähtökohtaisesti, että mä hakkaan lujaa ja jätkillä on vahvistimet kovalla ja Janne huutaa niin kuin, naama punaisena. Just näin. Niin, että me pystyttiin tekemään tuommoinen biisi, jossa on niinkin easy se niin kuin lähtökohta ja sitten se kasvaa siitä pikkuhiljaa, mutta se ei kuitenkaan kasva mihinkään täyteen huutoon ja hakkaukseen, vaan siinä vaan niin kuin kiristyy se intensiteetti. Plus, että sehän on ihan nerokas kappale siinä mielessä, että se basistimme Mika Pusan kehittelemä bassokierto, jolla se alkaa, niin sehän on se sama kierto koko biisin ajan, ja se koko biisi on rakennettu sen ympärille. Et säkkäritä, kertsit ja soolon pohjat ja kaikki, että se basso vetää sitä samaa koko ajan. Se on jotenkin omasta mielestä tosi hienosti ja hyvin onnistunut juttu. Se meinasi kerran jo vähän unohtua, mutta sitten me päätettiin tarttua siihen uudestaan, onneksi. Ja se on just hyvä esimerkki semmoisesta niin kuin kappaleesta, kuinka niin kuin me tehdään biisejä paljon. Että se lähtee just jostain yhdestä yksinkertaisesta tai jostain riffistä tai mistä tahansa ideasta. Ja sitten sitä vaan ruvetaan työstämään ja siihen kokeillaan erilaisia juttuja ja katsotaan, mihinkä suuntaan se rupeaa menee, ja sitten yhtäkkiä siitä löytyykin saakeli hieno biisi. Ja jätkä teki siihen vielä todella hienon tekstin myöskin, mikä on niin kuin, se on oikeasti aika koskettava semmoinen, mitä se nyt sanoisi, niin kuin, heikko hetki niin, ehkä elämässä, mutta kuitenkin sieltä löytyy sitten joku suunta eteenpäin kyllä, myöskin. Kyllä siellä valonpilkahdus. Dark-biisistä ehkä, tiedä, sehän on taas kerran basistimme Mika Pusan riffi, jota se on soitellut vuosikausia, se pääriffi, mutta sitäkin kyllä sitten piti aika kauan puljata, että se saadaan niin kuin johonkin semmoiseen niin kuin koossa pysyvään muotoon. Ja sitten kun päästiin siihen kohtaan, että se toinen kertsi on vedetty läpi, niin sitten, että mitäs nyt, niin sitten se lopuke, siinäkin kesti aika kauan, että siihen löytyi se lopullinen formi, mutta se on mun mielestä kans siistiä, että se on ekaa kertaa, kun on semmoinen niin kuin ns. Vähän vapaa jami-tyyppinen osuus meillä missään biisissä. Joo, sit sanotaanko, että kun mentiin studioonkin, niin siinä oli vielä vähän kaikilla auki, että miten se loppu menee. Just näin. Että siinä oli vähän semmoista omaa vaarallisuutta. Kyllä. Mistä nämä 9 biisiä kertoo? No mä oon jotenkin käyttänyt niistä semmoista, että on niin kuin pimeyttä ja valoa ja sitten tasapainoilua niiden välissä. Että tää on semmoinen kiteytys, että ne on semmoisia henkilökohtaisia tunnelmia ja erilaisia niin, mielentiloja, kyllä, mitä siellä kuvaillaan. Joo, ja ehkä siinä omalla tavallaan heijastuu myöskin nimenomaan niin kuin maailman tilanteet, mitkä silloin oli, että mitkä vaikutti kaikkien elämään, niin kyllä sitä varmaan ihmiset saattoi kärsiä jonkinmoista masennuksista yms muista asioista. Kyllä, ja heijastuu tietysti myös kielletty elämä, niin kuin kyllä meilläkin on tässä vuosien aikana elämässä tapahtunut kaikenlaista, niin sekin tietysti aina sitten löytää tiensä sinne, että tehdään rauhassa tehdä noita biisejä tällä kertaa pandemioista johtuen ja muuta, niin, ja sitten myöskin tämä paletti on niin kuin kasvanut musiikillisesti, niin kuinka paljon teillä oli materiaalia tälle levylle niin kuin kirjoitettuna, kun 9 biisiä nyt tosiaan päätyi levylle? No aika paljon, siis meillähän on kaikenlaisia raakileita ja siis treenisdemoja, vaikka kuinka helkatisti käyttämättä. Siinä on semmoinen omituinen ilmiö, että jos me jauhetaan jotain biisi-ideaa, ja sitten se ei vaan jotenkin oikein tunnu kantavan, niin sitten se jää.
Ja sitten voi olla, että vuoden tai kahden tai joskus kolmenkin päästä se kaivetaankin esiin, että tämähän olikin muuten hyvä juttu, että miksi tämä jätettiin aikoinaan kesken. Et näinkin voi käydä, ja olen ihan varma, että näitä meidän treenisdemoja tullaan kyllä tuossa tonkiin. Nyt viime reeneissä Niko just sanoi, että se joku Aavikko Jami biisi oli niin hyvä, että se pitäisi tehdä. Ja tälleen, et sanotaan näin, että nämä 9 biisiä on ainoat, mitkä me tehtiin ihan valmiiksi asti, siis niin kuin tekstejä myöten ja kaikkea, mutta että sitä semmoista nimenomaan raakamateriaalia meillä kyllä riittää. Et se on, se, musta ainakin tuntuu, että se on jossain korkeammassa kädessä, että mitkä ideat sieltä kulloinkin sitten valikoituu niiksi, jotka viedään oikeasti maaliin asti. Joo, se on, bändissä on 5 tuuliviiriä, niin se mikä puhuttelee toista yhdellä viikolla, niin sitten saattaa olla ensi viikolla ihan paska, ja sitten siellä niin pohditaan, että jatketaanko jotain riffiä vai meneekö sinne mappiöyhön odottaa sitten, että otetaan taas esiin. Joo, ja se on aina hyvä semmoinen indikaattori, että kun ollaan reeneissä, ja sitten mä ehdotan, että pitäisikö katsella vähän sitä juttua, mitä viime reeneissäkin katteltiin, sit kun kaikki vähän tuijottelee kenkiä siinä sillä lailla, että ei oikein jaksaisi, niin sitten tietää, että ehkä sitä nyt ei kannata väkisin sitten, että no mitäs tämä toinen juttu sitten, niin sitten joo, vedetään se, niin se on aina sen merkki, että no se varmaan menee eteenpäin, että se on, pitää seurata semmoista yleistä inspiraatiota ja fiilistä. Tuon Grey Rainbows ja Darkin lisäksi nostaa ehkä vielä yksi biisi levyltä, joka ehkä olisi just esimerkki tällaisesta, että se on kauan pyörinyt siellä niin kuin pöytälaatikossa ja nyt sitten. No ehdottomasti toi avausbiisi The Perfect Song on se, joka on kaikista pisimpään ollut nimenomaan pöytälaatikossa, koska sitähän soitettiin jo 2018. Se alku riffi taisi olla jo. Ei vaan, siinähän Siinä oli mun mielestä ihan eri kertsi, ja niin se oli, olikin. Se oli niin kuin ihan tavallaan aika loppusuoralla oleva biisi, mutta se oli just sellainen, että sitä jauhettiin silloin tosiaan 5 vuotta sitten jo. Ja se tuntui kaikista siltä, että tässä on niin kuin hyvää, mutta kun tämä ei vaan lähe, ja se sitten hautautui pitkäksi aikaa. Ja mä en nyt muista, oliko se jotenkin mun jääräpäisyyteni vai minkä ansio se oli, että se sitten lopulta kaivettiin kuitenkin takaisin esiin. Ja sitten keksittiin se, että siihen tulee se semmoinen pysähtynyt C-osa. Ja se kertsi, se taitaa olla kuitenkin, se pohjautuu siihen Nikon juttuun. Joo. Mutta se alkoi siitä Nikon riffistä, sitä main riffistä, mikä sitten jätettiin alusta pois. Kyllä, nimenomaan. Tuleehan se siihen kerran. Tuleehan se siihen kerran, juuri. Mutta se perustui se biisi jotenkin siihen main riffiin alun perin jotenkin enemmän, ja sitä pyöriteltiin. Ja kyllä. Ja nyt se riffi tosiaan tulee siellä niin kuin ekan kertsin jälkeen vähän mausteeksi, josta se koko homma lähti. Mutta tämä on niin kuin jotenkin tyypillistä, että näin nämä menee, että se elää vaan jotenkin omaa elämäänsä. Mutta se oli tosiaan poikkeuksellisen pitkään niin kuin semmoinen, mitä kitkutettiin, että miten tämä saataisiin toimia. Ja nyt se on kuitenkin avausbiisi. Silleen. Levy on tosiaan ulkona 8. ensi kuuta, niin mitäs sen jälkeen suunnitelmissa? Sen jälkeen me tehdään nyt muutamia yksittäiskeikkoja tässä tänä vuonna, että meillä on Lost in Music Tampereella ja sitten varmaan pari ihan tämmöistä yksittäistä klubikeikkaa Suomessa, mutta kyllä se päätähtäin nyt tässä kohtaa on tuolla ensi vuodessa, että meillä on vähän rundisuunnitelmaa tuonne keväälle, toivottavasti kaikki menee niin kuin on suunniteltu, sorvet ristissä, että taas kerran päästäisiin. Mehän käytiin pikkusen tuolla Baltiassa pyörimässä tuossa toukokuussa, ja se oli ihan mahtavaa, kun kuitenkin ollaan voittopuolisesti siellä reeniksellä homehduttu, niin päästiin pikkasen näkeen taas maailmaa, ja oltiin Atlases ja Black Royal -bändien kanssa yhteisminirundilla, niin se oli todella mukavaa, mutta tosiaan ensi vuodelle olisi tarkoitus saada ihan kunnon rundi taas alle. Ja sitten se, mitä mä nyt toivon, ja aion kyllä myöskin kaikki mahdolliset kivet kääntää, että me päästäisiin nyt oikeasti myöskin festareille, sekä Suomessa että mielellään Euroopassa. Että me tehtiin festarikeikkoja silloin ekan levyn jälkeen, ja vielä tokankin levyn aikaa.
mutta sitten jotenkin on noussut niin kuin seinä pystyyn, että vaikka on oikein niin kuin yritettykin, niin se ei ole oikein onnistunut. Ja nyt kun tässä on taas koko kesän käynyt festareilla ja katsellut vierestä, kun muut vetää, niin on tullut vähän semmoinen fiilis, että kyllä tuonne saatana itsekin pitäisi kyllä päästä. Joo, entä sitten vähän ehkä pidemmän aikavälisuunnitelmaa, niin miten pitkälle te olette ylipäätään ajatellut, että onko seuraava levy ehkä 5 vuoden päästä vai tuleeko seuraava ehkä jo nopeammin? Toivottavasti ei kestä niin kauan, että ollaan vähän puhuttu, että tota julkaisutahtia vähän voisi kiristää. Että. Kyllä, ja, tota, ja sitten kun meillä tosiaan on sitä raakamateriaalia, ja mä tiedän, että sitä tulee sitten niin kuin lisääkin, että se vaan vaatii semmoista, mä nyt uskon ja toivon, että kun me saadaan tämän levyn julkaisu, kun tämä on ollut aika pitkä Iisakin kirkko, niin saadaan tämä niin kuin pois alta, niin sitten on vähän puhdas pöytä lähteä tekemään, ja sitten siitäkin nyt on vähän puhuttu, että ei nyt tarvi heti lähteä ajattelemaan niin kuin välttämättä seuraavaa täyspitkää, että kyllähän me nyt voidaan tehdä musaa vaikka jossain EP-mitassa tässä niin välissä tai jotain. Mutta totta kai, jos rupeaa ideoita pulppua, niin kyllä mä oon ihan valmis tekemään niin kuin kunnon levy vaikka heti ensi vuonna, ei haittaisi yhtään. Mutta mun on helppo sanoa, koska mä en sävellä. Mä vaan putkin tässä muita. Ei itselläkään, kun ei ole niin kuin sanotaanko, että takki ei ole tyhjä niin sanotusti levyn jälkeen. Mä veikkaan, että tässä sellainen pieni horros, mikä aina tällä bändillä tulee, mutta sanotaanko, että kun kevät taas tulee ensi tuossa niin, vuoden päästä, niin kyllä mä uskon, että tämä bändi kanssa heräilee sieltä horroksesta hyvin äkkiä. Joo, nämä on aina, kesät ja talvet on aina ollut semmoista vähän, että on pikkusen vaikea saada väkeä raahattua reenikselle, mutta sitten niinku syksyisin ja keväisin tapahtuu sitten yllättävän paljonkin lyhyessä ajassa. Joo, hyvältä kuulostaa. Tuossa tulikin mainittua jo toi You Follow the Sun-sinkku vuodelta 2013, niin jos näiden tulevaisuuden suunnitelmien perään, niin muisteltaisiin vähän vanhoja. Mitä muistuu päällimmäisenä mieleen Ego Killsi noitten aikojen meiningistä? Mulla... No, niin, siinä on varmaan se ehkä omalla tavallaan se kuuluu se semmoinen alkuinnostus. Kyllä. Mulle tulee mieleen se musiikkivideon kuvaus, koska se oli ihan helvetin kylmä. Me tehtiin se siellä jossain Lialahdessa vanhassa semmoisessa teollisuusmörskässä, ja siellä oli oikeasti pakkasta. Ja siellä oltiin koko päivä siellä pakkasessa, eikä mitään, siis mitään niin kuin lämpiöä missään. Mutta jotenkin me siitä selvittiin sitten hengissä ja sairastumatta. Se jäi ehkä päällimmäisenä mieleen. Ja sitten se, että silloin oli jotenkin, mehän tehtiin se sinkku silloin 2013, siinä oli Polarize myöskin. Joo. Mutta sitten me äänitettiin ne kuitenkin ekalle levylle niin kuin uudestaan jostain syystä. Ihan niin kuin ne olisi jotenkin niin, se olisi tarvinnut. Niin kuin ne kyllä vanhat versiot on mun mielestä ihan yhtä hyvä. Ehkä siellä... Siis eka demo on paras. Niin. Tai pieniä finessejä sinne ehkä sitten tuli niihin levyversioihin. Ja totta kai siis levylle tuli sitten toi Safka Pekkosen soittama piano outro sinne Follow the Sunin perään. Et se oli hieno juttu, että saatiin tämmöinen legendaarinen hahmo. Pekkosen Paavohan soitti meillä silloin kitaraa vielä bändissä. Niin tota, se oli sellainen niin kuin... Se kruunasi sen biisin, sanotaanko näin, ja koko levyn silloin. Että juuri näin. Kirsikkakkaa kun päin. Mutta silloin oli ehkä sellainen meininki, että niitä biisejä ei nimenomaan maltettu ihan kauheasti kyllä työstää. Että heti kun me oltiin saatu jonkinlainen runko vaan kasaan, että tässä on nyt nämä säkkärit, tämä kertsi ja tämä. Niitä ei niinku mietitty oli yhtään. Pam, se oli sitten niin kuin, ja kyllä sen ekalta levyltä kuuleekin, että kyllä se oli niin kuin aikamoista paahtoa alusta loppuun, ja että siellä olisi voinut esimerkiksi niin kuin pikkusen miettiä sovituksia, että pitääkö joka ikinen rumpufilli ja joku kitara juttu ja tuplaus tehdä joka paikkaan. Että se on niin kuin tosi täynnä tavaraa se. Se on aika hengästyttävä. Joo, siihen on niin kuin kaikki ideat, mitkä on tullut, on tuupattu. Että se on niin kuin ollut vähän semmoinen, että vetäkää kyllä vaan, jos sillä tuntuu. Että. Kyllä. Mutta kova oli into. Ja sitten siis se, mikä ehkä nyt on ollut se kantavi hedelmä, on ollut se, että niin kuin musta tuntuu, että silloin jo päätettiin, siitä on nyt ehkä myöhemmin puhuttu vähän enemmän, mutta että silloin jo päätettiin, että tästä tulee aika pitkäikäinen juttu. Että se ei ollut mikään semmoinen, että katsotaan,
niin kuin mitä tapahtuu ja sitten, että kannattaako jatkaa vai ei, vaan kyllä me niin kuin ajateltiin heti silloin, että tämä on niin kivaa ja tässä on niin hyvä ryhmä jalkeilla, että tätä kannattaa tehdä, vaikkei sitten just nyt välttämättä ihan joka vuosi ihan hirveästi ole tapahtunutkaan, mutta kuitenkin se, että kaikki on sitoutunut siihen, että kyllä tämä homma jatkuu tästä. Niin, kai siinä on just toi, että kun ystävien kanssa perustaa orkesterin, niin sitä on niin kuin helppo pitää yllä. Että juuri näin. Varsinkin kun kaikilla rupeaa olemaan ikää ja rupeaa olemaan perheitä, niin sitten että se, että sä näet kerran viikossakin kavereita, tiedätkö, siellä reeniksellä ja teette kimpas jotain yhteistä hommaa, niin sehän on vaan niin kuin hyväksi ihmiset.